Mitäs uutta tälle kaudelle sitten? Jotain pientä tonne keulaan. 9-tuumainen ekomappi siirtyi tuonne keulanäytöksi nyt sitten tänne heittotason kaverille avuksi. Ennen se oli tuossa kaiteessa, tai itse asiassa siinä oli 7-tuumainen ekomappi, mikä lähti. Myin pois. Se 9-tuumainen tuli nyt tuonne vähän järkevämpään paikkaan. Ehkä se ei ole niin tiellä, erillinen oli aika korkealla tuossa kaiteessa, niin se sitten oli siihen siimojen tiellä ja vapojen tiellä kovin herkästi. Mutta muuten tuo keula nyt on ollut ihan, jää ihan tuollaiseksi, ettei siinä mitään ihmeempää muutosta tuu. Heittotason tuossa pesasin oli viime vuoden jäljiltä vielä kalallimmat ja veret siinä. Aika hyvin se lähti puhtaaksi kuitenkin. Ei mitään. Mutta sitten tuossa näyttöjen suhteen, no tuohon tuli 10-tuumainen Ultra ekomappi. Nyt tuossa oli tuo sivunäytöksi. Siinä oli tuo 9-tuumainen aikaisemmin. Ja sitten kaverina tässä on tämä 12-tainen Ultra. Tuo lähinnä tulee nyt sitten liven eteenpäin moodin kaveriksi. Ja tästä sitten muuta infoa, joku perspektiiviä tai viiston näkymää, karttanäkymää ja niin edelleen. Katsotaan, en ole vielä päässyt testaamaan näitä käytännössä, mutta eiköhän se siitä pian pääse tuonne vesille. Jotain pientä juttua sitten tähän takaosastoon tulee vähän vaiheessa vielä täällä nämä hommat. Mutta tänne boksiin. Tänne tulee vaihtuu toinen akkulaturi. Maalaturi C-tekki lähtee pois. Sen tilalle tulee sitten Victronin tuosta. Kerkeisi ruuvaamaan paikoille. Katsotaan, jos me saadaan se tuommoinen IP67 17 ampeerinen. On sitten vesitiiviskin kaikin puolin, ei tarvitse sitä pelätä, että jos vähän kosteutta saapi. Eli se tosiaan tulee näille normikäyttöakuille, eli startille ja sitten tuolle hubiakulle, mikä on tuossa vieressä. Ja niille on sitten latausele tässä etukulmassa. Se latailee niitä sitten, kun vene on telakalla niin sanotusti. Ja sitten tietysti normi. Täällä on sitten keulamoottorin litiumakku. Tuommoinen itse tehty DIY-akku. 120 ampeeria, 12 volttia. Sille on pikasulake sitten tuossa. Ja sille on sitten Victronin laturi kans. Se on 25 ampeeria, litiumohjelmalla tietysti. Joka sitä latailee sitten varikolla ollessaan. Mutta sitten lisäksi mä ajattelin laittaa, jos tulee oikein pitkiä päiviä tai on unohtanut ladata litiumin tai jotain muuta vastaavaa. Mutta pitkiä päiviä voi tulla sitten tuolla merellä, jos vähän lohestamassa käy ja siellä vuorokauden pötköttelee. Ja tuo, mä oon käyttänyt keulakonetta sitten niin kuin autopilottina siinä. Perämoottori tietysti tuupannut vauhtia, mutta sitten keulakone on ohjannut, niin kyllä siinä sitten pitkän päivän aikana kuitenkin sitä virtaa kuluu. Muistaakseni viime vuonnakin joku 80 ampeeria jopa meni akusta, että se sitten, jos se oikein tiukille menee, niin on ikävä, jos sitä autopilotti lakkaa pelaamasta. Mä tuolla sen ajattelin
ajattelin siihen sitten asennella välille tuolta hupiakulta tuollaisen, voisi sanoa 12 tuota, laturin. Lataa toki 14,5 volttiin 8 ampeerilla. Eli se olisi ihan hyvä sitten tälle Livepo 4-akulle. Niin. Saisi sitten vähän virtaa vaikka kesken ajon sinne ladattua. Perämoottori maksimi, muistamakseni maksimilatausteho taisi olla 17 ampeeria, mutta eihän se tietenkään korotetulla tyhjäkäynnillä vielä ihan niin paljon välttämättä tosiaan lataa. Mutta jos sitä aina välillä, mä ajattelin katkaa siihen taakse laittaa sitten tämän laturin, että se ei ole tietenkään aina päällä, mutta sitten jos tarvii, niin sen pystyy nappaasemaan vähän latausta tuolle akulle. Ja tietysti vähän sitten jännitteitä pitää seurata, että näin ei ihan kyykkää. Mutta jos sen ottaa tuosta hupiakusta, niin erotusrelehän sitten erottaa sen tuosta startista, että starttiakku ei tyhjäksi mene kuitenkaan. Ja jännitettä sitten pystyy seuraamaan tuo hupiakun jännitettä tuolta Karminin näytöiltä. Että katsotaan, jos semmosella päästäisiin etenemään. Ei muuten ei mitään isompaa muutosta tähän tuu tällä tietoa ainakaan. Että. Tainahan näitä tykkää näperrellä ja askarrella. Vähän tämmöinen harrastus, niin jotain aina sitä tahtoo keksiä sitten tähän touhuun. Täälläkin on vielä johtoja, vähän pitää kiinnitellä noilla tarralinksuilla paremmin tuolta alta. Sinne tuli toinen black boxi tuonne. Karminin LVS34 sitten tuli tuonne varren pää, anturitelinen pää. Ja 3.2 on sitten perspektiivissä. Sellaisilla edetään. Traileriin sitten ajattelin uudet kiinnikkeet tehdä kans. Tai tuossa on normi liina kiinnike, tommonen lenkki. Niin sitten ajattelin tällaiset pikalukkoliinat siihen asennella. Katsotaan nyt sitten, miten sen saa kiinni. Ajattelin pultilla vetää sitten tuolta reiästä 12 mm pultti. Että pitääkö tuohon sitten porata reikä tuohon runkoon. Sen saisi siihen asenneltua. Tuo taitaa olla, tuo ei ole mikään läpireikä, niin siitä ei saa sitten mutteria toiselta puolelta. Joutuisi johonkin tuohon alueelle suurin piirtein vetäisemään sitten reiä. Että jos en sitten saisi asenneltua. Muutenhan tämä voisi olla ihan kätevä. En tiedä sitten kuinka nämä kestää säätä ja kuraa ja rapaskaa, mutta olisi vähän näppärämpi kiinnitellä tätä venettä, eikä olisi aina liinat sitten ympäriinsä maassa ja aina niitä pitää nostella sitä auton perään ja niin poispäin. Että sitä aina valmiina sopivat liinat. Yksi tämmöinen kummallekin puolelle tänne perään ja yksi tuonne keulalle sitten. Se olisi niin kuin tarkoitus. Mutta eikä tuo kiinnikkeen nyt tuohon saa värkkäiltyä, niin katsotaan mitä siitä tulee sitten.